olla maratonmatkalla, mutta on nyt palannut takaisin ratakisojen pariin. Kyllähän nuo maratonit on tosi siistejä, mutta musta tuntuu, että mä en ollut vielä valmis ton radan kanssa, niin mä tein sen päätöksen vaan siinä helmikuussa, että mä palaan vielä radalle ja keskityn siihen niin kauan, kunnes musta tuntuu, että mä oon niinku saavuttanut ne fyysiset ja henkiset rajat siinä niillä matkoilla, mihin mä nyt keskityn. Kyllä mä aina halusin juosta ennätyksen ja haluaisin juosta niin mahdollisimman korkean sijaan kuin mahdollista. Että mä en ole hirveästi vielä katsonut niitä lähtölistoja, että onhan siellä ne ihan top 5 mimmit omaa luokkaansa, ehkä top 10, mutta mä en sit tiedä sen jälkeen, että mitä sen jälkeen tapahtuu. Että kyllä mä itse koen, että kyllä mä voin aika kovaa taistella huomenna ja jos hyvä kisa ja järkevä juoksu, niin kyllä siellä on sijoja, mitä voi niin kuin nappaa sieltä. Niina Chydenius on juossut pari arvokisamaratonia, mutta nyt hän on ensimmäistä kertaa mukana ratakympillä. Yle Urheilun asiantuntija Janne Ukonmaanaho, minkälaista tulosta pitäisit Chydeniuksen kohdalla onnistumisena? Niina on ennätysvertailussa 23. ja semmoinen top 20 sijoitus olisi hänelle hyvä. Hän on itsekin asettanut tavoitteeksi ennätyksen juoksemisen, joka on 32.48. Tässä on vielä tosiaan ratakympit jäljellä, mutta vedetään jo nyt yhteen näiden kisojen kestävyysjuoksuja. Miten arvioisit suomalaisten suorituksia kokonaisuudessaan? Aika kaksijakoiset fiilikset on siitä, että nuoriso-osasto Ilona Mononen sekä Natalie Blomqvist onnistuivat loistavasti, olivat 6. ja 5. Mutta sitten taas meidän kokenut kaarti ei onnistunut näissä kilpailuissa. Camilla Rickardson, Topi Raitanen sekä Saara Lappalainen. Heiltä ei tullut ihan nappionnistumista. Puolustava Euroopan mestari Topi Raitanen oli 15 ja se kyllä kertoo kaiken siitä. Evelina Määttäsellä puolestaan sitten, hän on SC-kunnossa, mutta se ehkä mikä huolenaihe itselle vähän nosti esille oli se, että hän ei ihan palautunut kyllä alkuerästä välierään ja kun arvokisa pitäisi 3 kierrosta jaksaa. Alle 2 kuukautta aikaa Pariisin olympialaisiin. Mitä lappalaisen Rickardsonin ja oman valmennettavasi Topi Raitasen tilanteeseen on tehtävissä tässä ajassa? No ensinnäkin Topin täytyy selvitä Pariisiin, että hänellä jäi koronan takia sekä nilkkovamman takia 2 tärkeää estekisää keväältä pois, joten hän tarvitsee nyt Paavo Nurmikenseistä sekä Kalevan kisoista hyvät onnistumiset, jotta pääsee Pariisiin. 2 kuukautta on periaatteessa paljon aikaa, mutta sitten taas toisaalta, kun kilpailuja tulee, se menee aika nopeasti. Hyvää harjoittelua, hyvät kilpailut, niin sillä sen voi saada vielä vireen huippuunsa kohti toki Pariisia. Kiitos. Mikä on tyhmin kysymys, mitä media on sulta kysynyt? Onko mä liian lihaksikas nelkulle? Miksei vaan hypätä yhtä isoilla seipäillä kuin Mondo? Etkö se on vähän liian fiksu juoksemaan? Voiko pohjoismaalainen juosta kovaa? Miksi helvetissä sä juokset pipoa päässä? Tai mä tiedän, että tatuoinnit on permanentteja. Miltä nyt tuntuu? Silloin kun on mennyt kisaan huonosti, niin miltä nyt tuntuu? Miltä just nyt tuntuu? Ottaako hermoille, kun autobaarissa ei myydä olutta? Tiedän, että onko mä pettynyt EM-pronssiin. Auts. Mä pysyn hiljaa. Mä olen katsonut Topille kaikki maraa. Niin myöhemmin se vähän yritti selittää, että hän ei koskaan nähnyt silleen, että juoksu näyttäisi noin hyvälle. Niin semmonen pikku positiivinen vire siihen loppuun, niin se on jotenkin aina hyvä. No varmaan, että kunhan se on hiljaa. Nyt lähtee viimeinen kierros. Se on aika vapauttava ja kiva kuulla.